Teemu, kamera käy jo. Nyt jo? Joo. Meillä Oulun golfissa golfin aloittaminen on tosi helppoa. No kerropa kuinka helppoa. No toukokuusta alkaen meillä on aina viikoittain alkeiskursseja, arkisin ja viikonloppuisin. Joo. Ja mitä se Teemu pitää sit sisällään se kurssi? Ammattilainen on kertomassa sulle siellä säännöt, nämä golfin lajitekniikat, päästään alkuun niissä, sekä miten siellä kentällä on turvallista liikkua. Ja sä saat kurssin päätteeksi green cardin, joka on koko sun loppuiän voimassa. No mitäs Teemu sitten, jos oikein innostuu pelaa, niin miten sitä jatketaan sen kurssin jälkeen? No meillähän on Oulun golfissa tarjolla näitä erilaisia aloittelijapaketteja. Eli meillä on joko se koko kauden pelioikeus, pelaat niin paljon kuin haluat, tai sitten 5-kortti tai 10-kortti. Ja sitten on mahdollista käydä 1 kerta pelaamassa ja maksaa kertamaksu. Just näin. Eli kurssit alkaa pyörin toukokuussa, mutta ilmoittautuminen avautuu jo maaliskuun puolessa välissä, joten ei muuta kuin ilmoittautumaan. Nähdään siellä. Morjes!